No niin, ja oikein hyvää iltaa ja tekoittelua taas katsaukseen Ja tosiaan, tänään en tiedä mitä kontenttia on tulossa, mutta se mitä mun pitää sanoa vielä eilistä kontentista, että siis toi Saakalin Alex Morgan on aivan crazy. Mä itse asiassa näytän sen tilastot ensin. Mä näytän sen tilastot ensin. Ja sitten mä, voidaan mennä katsoa muutama maali. Ja, siis yleensä mä en niin kuin, aikaisemmista kontenteista tee, se, kun se mitään, ää, niin kuin, ostosuosituksia tai me takaisin niitä, niitä, käymään, mutta siis tämä on niinku, siis ihan uskomaton. 13 pelin 34 maalia, neljä syöttöjä. Nämä kaikki on VLS, VL Karsinoissa tai Rivalsissa. Ja tämä on vaan niinku niin uskomaton viimeistely ja uskomaton niinku aivan täys cheat code. Ja katsotaan nyt klippejä. Siitä ensimmäinen finesse Yle kautta. Öö, no tässä oli tavallinen kulvatilanne, Hyvä viimeistely siitäkin. Tukami ei olisi tehnyt. Sitten. Siitäkin pieni pyöräytys ja siitä taas yläkemän sisään, ylär, kautta sisään. Läpi jo siitä sisään. Aivan uskomattoman hyvä si, äh, sijoittuma tulla Plus Plusalla, ja sitten näitä alkaa tulemaan. Tuolta älyttömän kaukaa vasen jalka, vasen jalka laulaa. Viiden tähän week Oikea jalka laulaa myöskin. Siinä se uppoo ihan samalla tavalla. Ja sitten täältä taas vähän pidemmältä, sinne se menee se pallo. Ja sitten vielä vähän kauempaa, no sinne se leijailee se pallo edelleen. Ja sitten siitä ykkösellä sisään, first touch, taitaa, taitaa vaikuttaa tuohon, niin silläkin suojan sisään. Ja koska tällä on siis ihan oikeasti uh, tämä flare ja first touch, niin tämän tatsit on niin pehmeitä ottaa se pallo haltuun tuolla laatikossa sille syöttää, tai hakee niin hyvin paikkaisella Poacher Plus Plus, Plus, 96 Finishing ja Finesse Plus, tää on niin hävytön lappu. Siis oikeasti jos on mahdollisuus, niin tehkää ihmeessä se ihan, ihan niin kuin mega crazy. Mutta uh, slow it down, mä en muista onko tää ollut aikaisemmin, ei oo vissiin. Joo, flash rush event, niin täältä saa muutamia pikkejä. Ja no ei kyllä, ei kyllä mitään kovin kummosta sieltä saa, mutta ehkä ne menee samassa, jos ei noita aikaisempia rush vielä on tehnyt. Ja ei mitään uutta täälläkään, eikä oo mitään uutta täällä, all right. Joten mennään katsomaan sitten evoluutiota, onko niissä jotain kivaa. Ja... Ää, on ollut jo, joo, glow up, boost, slow it, uh, slow it down oli asiassa tää, taitaa olla uusi, eikö ookin. Ja tää näyttää antaa 80 pacea asti. toppakille ainakin tota boostia. Ja näyttää olevan, hetkonen. Ää, katsotaan täältä joku kristantta vaikka, jos ei anna automaattisesti 80, että se antaa tuommoisen 20 suunnilleen. Mutta kyllä, tällä ihan hyviä vaihtoehtoja sinänsä olisi, niin kuin ihan tulevaisuutta ajatellen tämmöinen kristen seinäkin voisi olla ihan jees, miksi ei? Ja mun mielestä on siis, mun mielestä tähän peliin tähän mennessä on aika lailla pääosin tullut niin näitä evoja, mistä mä tykkään tosi paljon, että nämä niin setuppaa niin näitä pelaajia niin tuleviin evoihin. Että tämäkin, niin eihän tämä nyt muuta mitään olemassa olevaa kultapelaa niin, miksikään älyttömän ylivoimaseksi, vaan tämä niin tekee jostain niin kun pelaajista, mitkä joku saattaa tykkää, mitkä ei ole niin käyttökelpoisia, niin tekee niistä hyviä tässä kohtaa ja sitten parempia tulevaisuudessa. Joten jos on jotain hyviä toppukäitä, mitä sä halut käyttää ehdottomasti tulevaisuudessa, niin kannattaa ehdottomasti tehdä. Ja mulla on kyllä itse asiassa oikeastaan samantien pieni ajatus, minkä pelaaja mä saatan tähän heittää. Ja tota, toi Forward Fortification olikin tossa jo valmiina, mutta öö, 5 kautta 5 SPC, ei, ei SPC, ku evoluutio meikäläisen mielestä. Kannattaa ehdottomasti noita tehdä. Sitten SPC-osio, ja onko meillä tänään mitään uutta? Ähm, mä tiedän jonkun pelaajan, jotain pelaajan, tässä tän tän kuulemman aikana vissiin ois tulossa. Ei uusi Totvi-upgrade myöskin, toi pitää tehdä tosta kuleksimasta ainakin. Ja ja, ja eikö täällä nyt sitten tänään olekaan mitään uutta? No onhan täällä Salem al Davasakin, mutta se nyt ei kauhean mielenkiintoinen oo. Tähän ei ollut todellakaan sitä CSPC, mitä mä tänään odotin. Mutta no, katsotaan tää nyt, tää, kun toi tuli toi totvi, totvi pakkakin, niin otetaan nyt sekin tähän videoon. Ja nyt kun mä aloitin tämän videon tekemisenkin tälleen, niin, niin tota, otetaan, otetaan, kaikki mukaan video. Joten tota, joo. Neljä tähän skillit, viiden tähän weekfoot on ihan kiva, mutta pace dribbling, physical myöskin itse asiassa ihan jees, mutta muuten ehkä aika tämmönen lappu kyseessä. Ja tietenkin hän tää antaa Neymarin linkkiä, mikä voi olla ihan silleen jees, mutta pace on se ihan ok, shooting, I guess, passing aika kammottava, uh, dribbling ihan ok, ja physical on sitten ihan jees, laita, laita pelaa tässä kohtaa, ja first touch plussakin sieltä löytyy ja muutama muu playstyle ei ihan mistään huonoimmasta päästä, mutta ei täältä kyllä mikään ihmeellinenkään ole. Eli jos ei niin kuin välttämättä kovin neimoikille linkkiä, niin, niin tota, en muuten näistä syytä tehdä tätä, mutta Team of the Week ja Saudi pelaaja pelaaja vaatiakas nelosen, niin ei se nyt kovin kallis ole ainakaan, mutta vähän kyllä noista statsit, statsit sakkaa kyllä meikäläisen mielestä tässä kohtaa. Mutta e ei kai sitten siinä muuta kuin mennään avaamaan totviuppia. Eilehän me täältä saatiin valtava nosto, joten katsotaan sitten mitä tänään tästä oikein tulee. Ja näin saatiin sekin sitten tehtyä ja katsotaan mitä täältä sitten oikein tulee ja tuleeko meille täältä tänään semmonen täys jytky eilen. Ja tosiaan, kissa, haluatko saavata avata tän? Te ette nyt näe kissaa, mä en vitti nostaa tuosta noin, mutta mä nyt sen tassulla painan, kun tämän paketin auki. Joo, anna hetkeksi aikaa. Noin nyt sä painat, ei et sä painat ohi. Noin nyt sä painat, auki. Kiitos kissa. Ja se ei oo vuolkautin, voiko me tuhma kissa? Ei tämmöstä. Ja sieltä tulee rulli. Mä en tiedä, kun rulli edes nykyään tuolla, mutta se oli tuli, ekan joka tuli mieleen. Ei, kyllähän se oli rulli. Kyllä me eikäläinen tietää. tietämys on vahva. Ja 82. Ei ei mitä kauheasti mieltä, mutta laittakaa ihmeessä kommentteihin, että mitä teille sitten sieltä oikein tuli. Ja en mä tiedä, onko tuolla puolella mitään katsottavaa, mutta käydään nyt siellä pikaisesti katsomassa kuitenkin. Onko siellä mitään mielenkiintoista? Äh, näin. Äh, Alta Drivesakin right, hyvin paljon dislikeja. Joo, olen samaa mieltä. Kuten monesti sanonut, mun mielestä olisi kyllä ihan hyvin voinut vaan niin kuin iskeä sillä joku 8-9 pace, vaikka joku 8-8 dribblingin, niin se olisi ollut edes taas vähän mielenkiintoisempi. Musta tuntuu, että mä sanon tämän aina, siis näistä Cycling foundations pelaajista, mä sanon aina nämä samat jutut, että miksei nyt voisi vähän, vähän tehdä pakemmaksi. Ja Morgan, sillä on edelleen enemmän dislikeja, mutta siis se on oikeasti ihan käsittämätöntä, kuinka ylivoimainen tämä on niin kuin ihan, ihan sairas. siinä ei, niin kuin, ei mitään, ei niin kuin mitään niin ideaa. Ja tota, tosiaan mielenkiintoinen faktahan on se, että siis tällähän ei ole mitään kultakorttia ollut, sen takia moni ei uskonut että kyllä, että tämmöinen lappu tähän olisi tullut, mutta äh, onkohan se Godmanin hinta jo päivittynyt? Katsotaan se nyt vielä nopeasti. Mä en tiedä, kiinnostaa oikeastaan teitä ollenkaan tämä juttu, mitä mä höpisen tässä näin, mutta... 325, koska se hinta näköjään ostettiin toi price range tuohon 550 tonnia. ja kyllä mulla vähän paha mieli oli, kun mä omistin Godmanin silloin suunnilleen, kun se oli näissä hinnoissa. Se oli jotain, jotain niin kuin 100, just tässä 170 paikkeilla, kun mä itse ostin tai aikaisemmin, niin jos mä olisin vaan pitänyt sen pidempään, niin <laughs> olisi ollut kyllä enemmän masseissa, mutta en, en, valita yhtään, kun tämä Antigrapilana kuitenkin tuli niin tosi kova, mutta jos teillä ei ole niin kuka, hyvin monella tuskin on Godmanin infokumien vaikka, niin te voitte ihan kyllä hyvin siis Tämä 84 info ei ole yhtään sen, Tää siis 84 info, 84 kultalappu ei ole yhtään sen paljon heikompi kuin tämä 86, niin kuin tuommoista plus 2 plus 3. Ja toki ne on mukavia upgradeja, mutta silti tää tavallinenkin Rodman kyllä ajaa ihan asiaansa hyvin, niin voi ihan hyvin niin tälläkin linkata sen, Morgan, jos niin jos niinku siltä tuntuu. Mutta joo, joka tapauksessa ei kai tähän videoon mitään muuta, kun oikeastaan mitään ihmeellistä tullut. Tietenkin täältä tuli kaipukin veikan näköinen tuommoinen lappu. Ei mikään kovin kummonen ja niin ei ole täällä kyllä kovin kummalla loppu, niin niissä ei ole sen enempää mitään käytävää. Ja tota, ei tällä näitä olevan äh, mitään sen kummosempia, kummosempia tota, äh, evoluutioitakaan näistä tämänpäiväisistä, mutta tota, joo. Ei kai tähän videoon mitään muuta. Hyvin paljon kiitos katsomisesta, vähän tämmöistä äh, tyhjempää kontenttia, mutta no, kuitenkin. Äh, joo, mennään kyllä sitä uutta kontenttia. Ja joo. Joo. Heippa. <laughs> heippa. Uh, joo. Heippa hei.